varsinainen valotaiteilija. Hän on Canonin pohjoismainen kumppanikuvaaja ja Finnish Photo Awards-kilpailun voittaja. Ja upeista lintukuvista on varsinkin tunnettu Mia Surakka. Mia Surakka, tervetuloa. Luonnon monimuotoisuus, kauneus kuvina, se on hänen niin kuin johtotähtensä, ja varsinkin lintujen visuaalisuus ja niiden kiehtova käyttäytyminen taitaa olla tässä asiana, kun lähdetään esitykseen, jonka nimi on Valon kosketus. Kiitos. No niin, oikein hyvää festivaalipäivää munkin puolestani. Pian me saadaan tietää muutaman tunnin kuluttua, että mikä on sitten se tämän vuoden voittajakuva, vuoden luontokuva. Luonnon kuvaaminen vaihtuvissa valo-olosuhteissa vaatii kuvaajalta tosi paljon. Se vaatii sopeutumasta siihen hetkeen, mitä luonto tarjoaa. Ja juuri se haastavuus tekee mun mielestä luontokuvaamisesta niin mielenkiintoista. Mä oon Mia Surakka ja kerron tässä esityksessä, miten mä käytän luonnonvaloa mun kuvissani ja minkälaisia visuaalisia elementtejä ja tunnelmia mä niihin omiin kuviini tavoittelen. Mennään siihen hetken päästä vähän tarkemmin, mutta kerron nyt tässä ihan ensin lyhyesti, miten minusta on tullut lintukuvaaja. Kaikkihan alkoi luonnosta. Mä kasvoin peltojen keskellä maaseudulla. Eli luonto oli siellä aina ympärillä. Harrastuksia oli eväsretket perheen kanssa kallioille ja samalla tutkittiin vähän sammaleita ja ötököitä. Kesällä uitiin ja talvella hiihdettiin. Et se oli sellaista maalaiselämää, missä mä oon pienenä kasvanut. Mun isäni oli myös innokas valokuvaaja. Ja varmaan just sen myötä mäkin sain oman semmoisen pokkarikameran sit aika nuorena. Ja siitä lähtien olen kuvannut kaikkea, mikä on sattunut kiinnostaan. Silloin pienenä kissanpentu, ja tämä on mun ottama kuva aikaisemmin elämässäni. Ja sitten mä olin hevosista kiinnostunut, ja sitten mä kuvasin ystäviäni paljon nuorempana. Ja aina kiinnostuksen kohteita. Kun mä sain lukion loppuun, mä lähdin maailmalle. Jotenkin mieli teki seikkailemaan maailman juttuja katsomaan, ja mä kävinkin aika hienoissa paikoissa silloin hyvin nuorena. Mä kuljin rinkkaselässä hyvinkin budjettimatkailijana. Tein aina töitä matkan varrella, niin sain vähän kustannettua elämääni eteenpäin. Mutta jo silloin mä niin kuin rakastin sitä, että maailmassa on niin hienoja paikkoja, mä halusin niin kuin kaiken kuvata talteen. Ja siinä vierähti 4 vuotta maailmalla, kun mä sitten lopulta palasin Suomeen. Ajattelin, että tarvii tässä varmaan jotain järkevääkin alkaa tekemään. Aloitin työt mun äitini perustamassa tekstiilialan yrityksessä. Ja hän sitten pikkuhiljaa siitä jäi eläkkeelle, ja mä otin ohjat sit yrityksessä aika nuorena. Siinä sitten vierähti tosi monta vuotta yrittäjäksi opetellessa, ja samalla mä myöskin opin valokuvaamaan, niin kuin oikeasti valokuvaamaan, koska mä otin kaikki yritykseni markkinointi- ja tuotekuvat itse. Ja mitä enemmän mä kuvasin, sitä enemmän mä halusin niin kuin opetella lisää, ja mä kävin työn ohessa sitten valokuvaajan opintoja, ja olen tällä hetkellä ihan papereillakin ammattivalokuvaaja. Mutta sitten mä törmäsin lintukuvaukseen. Mä sain lainata mun yhden ystäväni vähän pidempää objektiivia. Ja se oli sitten kerrasta siinä. Mä jotenkin, kun mä sain lähikuvia linnuista, niin mä jotenkin siinä sitten tajusin, että kuinka kauniita ne on, kuinka hienoja kaikkia yksityiskohtia linnuissa on. Ja siis ihan valehtelematta seuraavana päivänä marssin kauppaan ostamaan omat ensimmäiset pitkät putket. Ja aloin sitten perehtyä tähän lintukuvaukseen. Lintukuvauksessa mun mielestä mielenkiintoista on myös se, että se on mun mielestä haastavaa. En sano, ettei muut
lajit olisi, mutta justiin kameratekniikka on aika tärkeä, että siinä pitää osata käyttää kameraa hyvin, koska tilanteet on niin nopeita. Se toki vaatii kalustolta kanssa aika paljon. Lintukuvaajat on varmaan kaikkien kamerakauppiaiden lempiasiakkaita, veikkaan, koska aina pitää saada se kaikista nopein kalusto käyttöön. Mutta sitten myöskin lintujen käyttäytymisestä on opeteltava asioita, jotta osaa olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja osaa sitten myöskin ennakoida niitä tilanteita, mitä siellä tulee. Semmoinen suunnittelutyö ja pidemmät kuvausprojektit on mulle myös sellaisia mieleisiä. Mä tykkään niin kuin miettiä tarkkaan, että miten mä saisin jonkun kuvan onnistuun. Eli lopulta siinä kävi niin, että mä jättäydyin pois mun päivätöistä siitä tekstiilialan yrityksestä, joka edelleen pyörii, mutta muiden ohjaksissa. Ja hyppäsin sitten tyhjän päälle vuonna 2022. Eli päätin kokeilla siipiäni lintukuvaajana. Kaikki tämä jotenkin luonto- ja valokuvaus on niin kuin johtanut tähän lintukuvaushommaan, ja mä oon huomannut, että se on mulle se, mitä mä tykkään tehdä kaikista eniten. Eli vaikka mä teen tätä nyt päätyönäni, niin mä voin ihan rehellisesti sanoa, että lintukuvaus on edelleen mulle se kaikista rakkain harrastus. Eli jos mulla on sellainen NS-vapaa päivä, niin se mitä mä haluan tehdä, niin mä otan mun kameralaukun ja lähden kuvaan lintuja. Mä oon tosiaan Canonin pohjoismainen kumppanikuvaaja tällä hetkellä, ja ihan halusin tuohon listata noin mun kaluston, millä tällä hetkellä kuvaan. Pelittömät rungot tietenkin on tehnyt lintukuvauksesta helpompaa, suoraan sanottuna helpompaa, koska ne tarkennusmenetelmät on parempia, mutta se tietenkään ei poista sitä, että se tekniikka on vain se yksi osuus, ja taustalla sitten mun kuvissa on just se, mitä mä haluan tässäkin kertoa, että miten mä sitä valoa käytän eri tavoin mun kuvissa. Ensimmäistä näyttelyä, kun mä lähdin tekemään, niin mä mietin, että miten mä saisin sen kohteen kaikista parhaiten esille. Ja mä päädyin tällaiseen aika pelkistettyyn kuvamaailmaan. Monesti kysytään, että miten tämmöinen kuva otetaan, että tummaa taustaa, mutta se ratkaisu on hyvin yksinkertainen, eli alivalotetaan kuvaa, niin tausta jää sieltä sitten tummemmaksi. Joskushan alivalottaminen tulee vähän vahingossakin, eli kun kuvaa manuaaliasetuksilla ja edellisenä päivänä on kuvannut vähän kirkkaammissa valoissa ja sitten yön pimeydessä, mitä mä yleensä lähden kuvaamaan keskellä yötä, kuulen, että joutsenet laskeutuu jo lammelle, niin automaattisesti painaa nappia alas ja yrittää ottaa jotain kuvia, ja sieltä tulee aika sitten tummaa jälkeä välillä. Toki yleensä suunnittelen ja sommittelen kuvat hyvinkin tarkasti. Ja kaakkuri on yksi mun semmoisia lempikohteita, eli mä käytän aika paljon aikaa kaakkurin kuvaamiseen. Se on tosi sympaattinen lintu. Mä tykkään siitä, että mä pystyn seuraamaan niin kuin sitä samaa lintuperhettä sen kesän ajan. Eli kun poikaset sieltä kuoriutuu, niin silloin mä yleensä aloitan kaakkurien kuvaamisen. Ja nämä action-tilanteet on semmoinen, mitä sieltä tietenkin näitä tämmöisiä niin kuin tavallisia lintuvedessä kuvia tulee ihan riittävästi muutenkin, mutta nämä action-jutut on semmoinen, mitä aina tavoittelee. Ja nimenomaan tämmöinen kalanhakureissu poikasille, kun lintu tekee kunnon mahalaskun siihen veteen, niin siellä tulee tosi upeita vesimuotoja, kun nuo pisarat on melkein tässäkin kuvassa mun mielestä pääosassa, eikä ihan se lintu. Ainahan ei tarvitse sitä taustaa saada kokonaan pois. Se saattaa myös kertoa siitä tai ilmentää sitä linnun elinympäristöä kauniisti. Mutta kuitenkin mä koen, että se on tärkeää, että se valo saadaan siihen lintuun osumaan kauniisti. Eli tässäkin lunnin kurkistus sieltä omasta pesäkolostaan vuoririnteen syvyyksistä, niin mun mielestä tässä tulee niin kuin edelleen se valo on siellä läsnä, mutta kuitenkin siinä tulee esille se
pesimäalue myöskin. Sitten mä tykkään, jos kuviin saan sellaista maalauksellisuutta. Eli tässäkin on nyt auringon ihan viimeisiä säteitä laskemassa, ja ne osuu tähän silkkiuikkuun ja sen poikaseen. Ja tausta jää sitten automaattisesti vähän tummemmaksi, koska se on jo varjossa. Mutta sieltä kuitenkin se valo tuo niitä värejä, jotka heijastuu siihen veteen. Ja mun mielestä siinä on vähän sellaista vesiväreillä maalattua maalauksellisuutta tässä kuvassa. No, tässä on ehkä vähän sitä samaa, värien heijastumista veteen. Ja tässä on nyt tämä on lähikuva linnusta, ja mä luulen, että tämä on se, mihin mä ihastuin siinä ihan ensimmäisiä lintukuvia ottaessani, kun mä sain ne lintujen pienet ja kauniit yksityiskohdat tuotua esille. Eli itsekin näin niitä lintuja silloin ensimmäisiä kertoja niin läheltä. Ja varsinkin tämmöinen kyhmyhaahka, joka on niin kuin ehkä lintumaailman yksi erikoisimmista tapauksista tuon nokkansa mallin myötä, niin musta on hieno tuoda lintuja ihan lähikuviin. Toinen sitten, mitä mä tykkään tehdä lintukuvilla, on, mähän kuvaan myöskin ihmisiä ja teen muotokuvia, niin mä tykkään tehdä semmoisia lintumuotokuvia, jossa tärkeänä pidän siis sitä, että se valo ja varjo muotoilee sitä kuvauskohdetta. Ja tässä tämä etelän kiisla on mun mielestä myös hyvin niin kuin kauniissa valossa ja vähän sellaisena niin kuin muotokuvamaisena esitetty. Ja mun mielestä hienoa linnuissa on myöskin se, että niitä on niin paljon erinäköisiä. Ehkä karimetso ei ole se, jota kaikki pitää kaikista kauneimpana lintuna, mutta mun mielestä tämä karimetson väritys, kaikki nämä eri sinisen ja vihreän sävyt, joka sekoittuu semmoiseksi petroolin väriseksi, ja sitten kirkas vihreä silmä ja keltainen suu, niin mun mielestä on aivan loistavan kaunis lintu. Ja lähikuvat myöskin sillä tavalla, että mä haluan rajata myöskin aika tiukkaan kuvia, koska mä haluan niin kuin tuoda sen huomion siihen asiaan, mitä mä itse kuvassa pidän tärkeänä. No, toinen semmoinen mun tavoite, mitä mä kuviin tavoittelen, on tämmöinen lintujen ilmeikkyys. Eli tässä tietenkin tämä silkkiuikun poikanen näyttää ihan siltä, että se olisi havainnut kuvaajan ja hätkähtää sitä, mutta mä oon itse kelluvassa piilokojussa sisällä, että hän ei varmaankaan mua nähnyt, mutta jotenkin sieltä tuhansien ruutujen joukosta, mitä mulla kuvausreissuilta tulee yleensä, niin sieltä löytyy sitten tämmöisiä ruutuja, mistä voi kehitellä ihan omanlaisen tarinan siihen kuvaan. Ja esimerkiksi tämä ruokin nokka, niin ennen kuin mä otin tämän kuvan, niin en mä ollut päässyt niin lähelle katsomaan tätä ruokkia, että mä olisin ymmärtänyt, että mitenkä kummallinen se sen nokka on. Eli just se sama asia edelleen, että tuodaan niitä yksityiskohtia esiin ja myöskin sellaisten ihmisten niin kuin nähtäväksi, jotka ei kuvaa lintuja, niin pääsee näkemään niitä vähän lähempää. Sitten nämä lajille tyypilliset käyttäytymiset on semmoinen, mikä niin kuin kiehtoo mua niin kuin koko ajan. Eli esimerkiksi tämä metsojen soidin, joka on mun semmoinen vuotuinen kohokohta, mihin mä panostan tosi paljon. Eli se vaatii, että etsitään sitä soidin paikkaa, etsitään jälkiä, mietitään mihinkä telttaa laitetaan ja siellä sitten vietetään öitä useitakin, mikäli vaan aika riittää. Niin se hetki, kun sä heräät sieltä teltasta pimeällä ja kuulet, kun nokat naksuu ja ukkometsot ottaa yhteen, se on ihan kova metakka, siis se on todella kova ääni, mikä sieltä lähtee, kun linnut tappelee keskenään. Eli joka vuotinen metson soidin on semmoinen, mitä mä oikeastaan nyt jo odotan, että olispa jo huhtikuu. Kotka, vihainen merikotka, eli tässä on myös vähän sellaisia asioita, mitä mä aina välillä jään miettimään, että kotkia esimerkiksi pidetään sillä, että se on tosi pelottava tai vihainen, mutta kun mä oon kotkia kuvannut aika paljon, niin mä oon huomannut, että ne on ihan todella arkoja lintuja. Siis kotkakuvien ottaminenhan ei ole mitenkään helppoa, se vaatii ihan hirveästi työtä.
Suomessa me ollaan aika onnellisessa asemassa, että meillä on paljon kojuyrittäjiä, jotka tarjoaa niin kuin kotkakojuja, mutta se aina vaatii työtä, joko omaa, eli mulla on itse ollut, tämä on nyt 7. vuosi, kun mä ruokin kotkia omilla mailla tuolla Pirkanmaalla. Voin sanoa, että olen istunut satoja tunteja siellä kojussa. Ja tämä vanha merikotka on siellä pyörinyt useina vuosina, mutta vasta viime talvena ensimmäistä kertaa se uskaltautui laskeutumaan siihen mun kojun eteen kuvattavaksi. Ja onneksi oli myöskin lumisade, koska lumisade on myös mun yksi tämmöisiä lempiefektejä kuvissa. Kun mä puhuin aluksi siitä tummalla pelkistämisestä, niin myöskin vaalealla tai valkoisella taustalla pelkistäminen on semmoinen, mitä käytän paljon. Ja lumihan on siihen kaikista helpoin tausta. Sillä pystyy saamaan niin kuin todellakin sen katseen siihen itse kohteeseen. Tätä koskikarakuvaa mä suunnittelin jo toissa talvena käydessäni Kuusamossa kuvaamassa koskikaroja ja huomasin, että on yksi semmoinen kivi, mihin se aina istuu. Hanget siihen eteen ja odotan, että koska se lintu menee siihen, että mä saan tämän kuvan, mutta se ei ikinä mennyt. Joten sitten seuraavana vuonna, kun mä menin uudestaan sinne samaan paikkaan, niin mä muistin, että ai niin, munhan piti yrittää ottaa tällainen kuva ja nyt tänä vuonna mä sen sitten onnistuin saamaan. Tykkään tämmöistä pelkistämisjutuista ja myöskin vesi taustalla voi toimia tämmöisenä vaaleana elementtinä. Yleensä vaatii sitten pilvisen päivän, jotta niin kuin värejä ei heijastu sinne veteen. Ja samaten sitten tässä tapauksessa merisumu, joka yllätti lintukuvaajan ollessaan Hornojalla. Eli kaunis, kirkas, sininen taivaspäivä, niin yhtäkkiä mereltä saapui merisumu, joka teki koko kuvauksesta aivan tämmöistä niin kuin studiokuvaa sen jälkeen. Eli sumu peitti kaiken muun sieltä taustalta. Ja sain sitten tämmöisiä vähän niin kuin lintumuotokuvia valkoisen studiomaisen niin kuin ympäristön mukana. Sumu voi olla myös värikästä ja se silti tekee sen saman efektin. Eli se peittää sieltä taustasta vähän elementtejä. Ja mä tykkään näissä siitä, että siinä on myöskin tämmöinen vastavaloelementti mukana. Eli se aamun hetki, kun aurinko on justiin nousemassa, sumu nousee sieltä veden pinnasta. Mä oon siellä varpaat jäässä kelluvassa piilokojussani odottamassa, että jotain lintuja siihen sattuisi eteen. Niin yleensä monestihan ne on näitä telkkiä, joita sitten tulee paljon kuvattua, koska ne on aika yleisiä. Ja mun mielestä telkkä on vähän aliarvostettu lintu, koska sehän on tosi kaunis toi koirastelkkä, mustavalkoinen väritys. Ja erityisesti nämä kaikki soidin menot, mitä heillä sitten on keväisin, kun he naaraita yrittää vikitellä, niin ne on niinku todella huvittavaa katseltavaa. Tässä esimerkiksi esitellään tämä takapotku, joka varmasti sitten naaraat saa aika kuumaksi. Ja sitten vielä kun tulee semmoinen voimakas vastavalo, joka siivilöityy siipien läpi, niin silloin mä oon aivan niin kuin, siis todella onnellinen. Ja mulle kelpaa ihan mikä tahansa lintu, ei tarvitse olla mikään harvinaisuus. Kunhan mulla on sumua ja vastavaloa, niin kaikki on hyvin. Ihan tämmöinen tavallinen telkän siipien ravistelu niin voi tehdä tämmöisen aika niin kuin makeen tunnelman siihen kuvaan. No, silkkiuikut on toinen Suomessa hyvin yleinen lintu, mitä mä tykkään kuvata paljon. Ehkä just sen niin kuin käyttäytymisen seuraamisen kanssa myöskin, koska heillä on myöskin nämä soidin menot on sellaisia niin kuin todella vauhdikkaita. Kun linnut saapuu jollekin lahdelle, missä siellä saattaa olla niin kuin kymmeniä silkkiuikkuja pesimässä, niin siellä on aika kovat taistelut, kun ne yrittää saada sen parhaan pesimäpaikan. Ja siellähän myöskin silkkiuikku hakee sen uuden puolison sitten joka kevät, eli on kyseessä myöskin tämä tämmöinen voimien mittely siitä, että kuka koiras on vahvin ja saa sitten valkata sieltä ne puolisonsa. Vesipisarat
on sellaisia, mitä mä tykkään kuvata. Tässä on Alli Haakan pyrstö. Tämä on itse asiassa se kuva, joka pärjäsi tuolla Finnish Photo Awards-kilpailussa juuri pari viikkoa sitten. Ja hienoksi sen kilpailuvoiton mun mielestä teki se, että luontokuva ei ole ikinä voittanut koko kilpailua, jossa on siis monia eri valokuvauksen genrejä mukana. Niin tämä oli mun mielestä hieno niin kuin voitto luontokuvalle myöskin. No sitten me päästään tähän valopallo-osastoon. Ei yhtään semmoinen vähäisin näistä mun tavoittelemistani tunnelmista, mitä haen kuviin. Valopallothan saa aikaan tietyillä niin kuin tekniikoilla, ja yksi on se, että pitää olla matala kuvakulma, pitää olla aurinko oikeassa paikassa. Tuossa on toi mun peli, millä mä tuolla sitten jäisissä vesissä kuljeskelen, eli mulla on siis jalat itsellä maassa, mutta kamera kelluu, ja mä oon tuolla teltan sisällä piilossa. Niin nämä tämmöiset usvat ja valopallot, ja siinä on joku lokki, varmaan kalalokki, niin ei mulle väliä mikä lintu siellä on. Kunhan siellä on joku lintu, niin se on lintukuva silti, ja mä tykkään, että siellä on lintu mukana. Muitakin semmoisia valoefektejä on, mitä mä tykkään. Eli aina kun tulee jotain jännää siihen veden pintaan, niin mä yritän saada sieltä semmoisen jonkun kauniin kuvan otettua. Ja monesti se on kameran läpi, ne vasta näkee, että välttämättä paljaalla silmällä ei niinku havaitse, missä ne tommoset läikehtivät valoviirut siellä menee. Ja joskus ihan nämä pisarat, kun ne on sopivalla etäisyydellä, niin ne tuo kuvaan sellaista mun mielestä vauhtia ja iloa näihin kuviin. Ja valopalloja toki sitten löytyy sieltä pakkasyön jäljiltä myöskin sieltä suolta, kun on kosteus kiteytynyt heiniin ja aurinko tulee sopivasta kohtaa. No vastavalo, onkohan tämä tullut kaikille selväksi, että vastavalo on mun lempijuttuja. Se myöskin korostaa hengityshuuruja. Sillä voi piirtää hienoja ääriviivoja tuommoiseen tummaan silhuettimaiseen lintuun. Eli silloin on kanssa hyvin asiat, kun on hengityshuuruja näkyvissä, ja siinä saa niin kuin oikein tehdä työtä, koska se ei ole välttämättä kaikista helpoin saada niin kuin aina kameraa tottelemaan näissä tilanteissa, kun on niin kuin yrittää tummaan lintuun tarkentaa. No jos aikaisemmin oli niitä hyvin, hyvin lähikuvia, niin silloin kun valot on kohdillaan, eli tässäkin tilanteessa nouseva aurinko värjää sen koko veden jotenkin ihanan väriseksi, niin yksi lintu usvassa siellä kaukaisuudessa, niin se on ihan riittävä. Mun mielestä ehkä jopa enemmän tällaisen laittaisin seinälle niin kuin semmoisen lähikuvan, että kuvilla on monia tarkoituksia, ja yritän ottaa aina mahdollisimman monenlaista kuvaa myöskin. No sitten jos ja kun, niin kuin puhuin, että vallitsevat valo-olosuhteet, niin aina ei ole se ns. Paras keli, eli aurinkoinen ja ihana, vaan välillä on aika pimeätä, on sateista. Niin silloin mä käytän valoa sitten ihan niin kuin leikin sillä vähän eri tavalla, eli käytän pitkää valotusaikaa ja yritän saada sillä sitten erilaisia efektejä kuviin. Myöskin tätä soidin käyttäytymistä, eli silkkiuikut ravistelee päätänsä, kun ne jotenkin tekee tuttavuutta kavereidensa kanssa, niin sen saa mun mielestä sitten tällä hitaalla valotusajalla sinne mukaan. Ja se myöskin pehmentää kuvaa. Mun mielestä pehmeys on ihan hyvä asia, aina kaiken ei tarvitse olla ihan veitsen terävää, eli tykkään semmoisesta vähän pehmeämmästäkin meiningistä. Sopii erityisen hyvin virtaavan veden kanssa, niin kuin Petrilläkin siellä oli hidasta sulinaikaa käytetty, jolla saa veden menee aivan semmoiseksi ihanan pehmoiseksi. Ja koskikara on siitä hyvä lintu, että se on aina jotakin sekunnin murto-osia saattaa olla paikallaan, niin sen saattaa saada kuitenkin sen linnun tarkkana siihen kuvaan. Ja vähän vaikeampi sitten panoroinnissa on tämä nopeat tilanteet ja hitaat sulinajat, niin kyllä sieltäkin aina 1 000 kuvasta ehkä onnistuu.
Ja mä tykkään silloin, kun se onnistuu, niin silloin se saa jotenkin niin kuin erityisen iloiseksi, koska se on vaikea tekniikka saada näihin vauhtitilanteisiin. Mutta se taas sitten tuo mun mielestä semmoista sopivaa menoa ja meininkiä niihin kuviin. Tässä on sitten haahka kuvattuna huippuvuorilla. Eli mennään jo todella hitaisiin sulinaikoihin ja sillä saa tehtyä sitten erilaisia taikoja. Eli valon määrä on siellä sitten ihan riittävä, kun sulinaika on riittävän pitkä. Taustalla siellä on niinku semmoisia sinisiä vesilampareita ja ruskeata vuoristoa, niin kuvaan saa sitten tämmöistä vähän graafista elementtiä sieltä. No, vallitsevat sääolosuhteet välillä yllättää kuvaajan. Kaakkurilammella aloitin istumisen valosalla aurinkoisella säällä ja sitten vesisade yllättää, pimenee tienoa ja hitaat sulinaat siihen ja yritetään ottaa muutama kuva ennen kuin kalusto on märkä ja kuvaaja ainakin on ihan litimärkä, koska niin kuin tuli aikaisemmin ilmi, niin ensin suojataan kamera ja sen jälkeen vasta itsensä. Niin Mä tykkään siitä, että luonto tarjoaa aina kaiken näköistä yllättävää. Siihen joutuu, siihen pääsee sopeutumaan ja sen kanssa sitten tehdään parhaansa, miten niin kuin parhaita kuvia siitä tilanteesta saa. Eli ikinä kun lähtee kuvaan, niin ei oikeastaan tiedä, mitä sieltä saa talteen. Ja se on mun mielestä kaikista hienointa lintukuvauksessa. Ja tää on ihanaa, että mä oon löytänyt tämmöisen näin hienon työn. Kiitos.